se pitkä historia, mitä minulla on koulumaailmasta, niin olen nähnyt paljon erilaisia projekteja ja niitä tuodaan ulkopuolelta paljon kouluun. Minun mielestä sellaiset projektit, ne tahtoo, että ne elää hetken aikaa ja se on niin kiinni siitä, että ne ihmiset tekevät sen projektin. Tämä projekti, mikä meillä nyt pyörii, tämä taitava luokka, tämä on tuotu yhteistyössä ja tämä on lähtenyt koulun sisältä omista tavoitteista, omista tarpeista ja tähän on saatu sitoutumaan koulun henkilökuntaa. Tällainen projekti minun mielestä kantaa. Lasten vuorovaikutustaidot on kaikkein tärkeintä, mitä koulussa voidaan oppia ja opettaa. Ja tässä oikeastaan ajattelisin, että oppia. Ja lapset oppivat nopeasti ja kun tämä aloitetaan ihan pienistä lapsista ja viedään systemaattisesti eteenpäin vuosi vuodelta, niin siinä käy vielä niin hassusti, että aikuisetkin oppivat samalla. Koska samalla kun lapset oppivat jotakin vuorovaikutustaitoja, aikuisetkin alkavat miettiä, että hei, pitäisikö itsekin harjoitella jotakin taitoa lisää. Se on itse asiassa kaikenlaista yhdessä olemista. Se on ihan luonnollista, tavallista elämää. Se on yhdessä kasvamista, yhdessä tekemistä, toisen kunnioittamista, toisen huomioimista. Osataan kehua toista. Ihan tavallisia asioita. Arkisia asioita, jotka tahtoo tänä päivänä unohtua kaiken oppimisen keskellä. Puhutaan vaan siitä, että mitä pitäisi oppia matematiikassa, äidinkielessä ja muissa aineissa. Puhutaan liikaa ehkä aineista. Ja voi sanoa, että se oppiminen ei lähde liikkeelle ennen kuin hallitaan näitä vuorovaikutustaitoja. No sehän istui todella hyvin, koska sitähän tämä elämä on ja sitähän opetussuunnitelmakin edellyttää, että opitaan elämää varten eikä koulua varten. Ja nykyään puhutaan myös enemmän tällaista isoista kokonaisuuksista. Sinänsä ne isot kokonaisuudet ja ilmiöt, ne ei ole mitään uutta mutta tänä päivänä vielä enemmän edellytetään sitä, että miten ihmiset keskenään tulee toimeen ja mitä opitaan yhdessä. No tämähän on ihan niin kuin ytimessä, koska kun lapset oppivat keskenään, tietysti aikuisen valvonnassa, mutta keskenään selvittämään omia riitojaan. Riidat on yleensä aika pienillä lapsilla. Kysymys on pienistä asioista, ei osata pyytää anteeksi, kiukutellaan pienistä asioista, mutta kun opitaan huomaamaan, niin hei, minun ehkä pitäisikin itse oppia joku taito tässä kohdassa, että mieluummin kuin jatkaa tätä riitaa. Ja nimenomaan kun se tehdään yhdessä, kannustavassa hengessä, niin kuin olen tässä koulussa nähnyt, kuinka lapset hyvin kannustavasti rohkaisevat toisiaan selvittämään riitoja. No se näkee käytävillä, se näkee joka tilanteessa. Täällä kun kuljen käytävillä, itse toimin rehtorina, että en ole aina oppitunnilla, opetan itsekin, mutta kun lapset liikkuu käytävillä, tulee joku tilanne vastaan, niin huomaan kuinka niin kuin oma-aloitteisesti lapset ottavat tilanteen haltuun. Ja mä kysyn vaikka, että tarvitaanko apua? Ei, me hoidetaan tämä juttu. Ja sivusta seuraan vaan vähän ja huomaan, että asiat hoituvat tosi nopeasti. Ja olen ymmärtänyt, että tämä on siirtynyt jo koteihinkin ja ihan harrastusten piiriin ja iltapäiväkerhosta on tullut hyvää palautetta, että se on siirtynyt sinnekin, että riidat ovat vähentyneet ja lapset selvittävät riitojaan itse. Totta kai täytyy koko ajan muistaa, että aikuiset ovat tukena tässä, että tätä ei voi ulkoistaa lapsille, tämä on meidän kaikkien yhteinen juttu. Itse kaikki opitaan yhdessä. Itse asiassa tämä ei ole muoti, tämä ja meidänkin koulussa tämä tulee olemaan niin kuin pysyvä projekti. Tätä jatketaan ja tällä on ihan varmasti pysyviä vaikutuksia. Eli sitten kun tulee vaikka nuoruuden kuohuntavaiheet, niin mä uskon, että tämä tulee tasapainottamaan niitä hetkiä, kun tuntuu pahalta. Kun on niitä taitoja opittu, että miten selvitetään ongelmia, niin silloin lapsella on jo se tukiverkko olemassa niistä hyvistä kavereista, jotka siinä luokalla on. Osataan puhua, osataan selvittää asioita. Mä suosittelisin todella lämpimästi, mutta tämä vaatii sitoutumista. Tämä vaatii ehdottomasti täydellistä sitoutumista. Tämä on koulun tärkein projekti ja tämä on jokapäiväinen juttu. Tämä ei ole mikään sellainen taikatemppu, että sitä silloin tällöin kokeillaan. Muutama opettaja kokeilee. Tämä täytyy jalkauttaa sitten koko työyhteisöön. Ja niin meilläkin ollaan tekemässä. Tämä on nimenomaan se, että tämä aloitetaan pienistä. Tämä kannattaa aloittaa pienistä oppilaista ja siirtyä vuosi vuodelta ylöspäin. Meillä on ollut rikkaus se, että meillä on yhdysluokkia
tämä vauhti on tuplaantunut yhdysluokan ansiosta, koska siellä on näitä mentoreita ja niin kuin mestari-oppipoika, mestari-oppilasidealla toiminut ja menee puolet nopeammin läpi. Et meilläkin niin kuin ensi syksystä lähtien niin meillä on jo 1-6 kaikki mukana, vaikka ollaan pyöritetty vasta 3. vuosi alkaa sitten vasta, niin nyt päästään jo 6. luokkaan asti. Vanhemmat ovat olleet todella hienosti mukana. Olen ollut muutamassa juhlassa, missä sitten nämä taitavat luokat palkitaan, niin on ollut todella hienoa seurata, kuinka vanhemmat ovat ylpeitä omista lapsistaan, mutta samaan aikaan olen huomannut myös, kuinka nämä aikuiset siinä supattelevat keskenään, että kun minunkin pitäisi ehkä oppia tuollainen taito, vaikka että luokan eteen meneminen, ryhmän eteen meneminen, ei se ole niin itsestäänselvää eikä helppoa kellekään. Eli tässä tämä koko idea on, että lapset itse asiassa opettavat meitä aikuisia. Tämähän tämä koko juoni on.